koetko, että yksi syy, miksi ihmiset ovat sinusta ärsyntyneitä, johtuu siitä, että käytät sellaista kieltä, mikä pitää sisällään olettamuksen, että olet tosi varma jostakin, vaikka oikeasti vain pohdiskelet. Tavallaan jatkuvat disclaimerit, että et ole sata varma kaikesta. Äh... mä pohdiskelen, mutta yleensä mä väitän jotain, mä oon kyllä yleensä aika varma siitä. Ja mä oon vaan erot sille. Et sen takia, kun jos ihmiset on sillä, että sä puhut paskaa tai ja muuta, mä aina sanon näille ihmisille, että sano missä kohtaa mä oon väärä, sano mikä siinä on ongelma. Koska mä oon sen verran pakkomieltäinen tyyppi, että jos mä sanon jotain niin kuin varmuudella, niin mä oon oikeasti miettinyt sen tosi vahvasti sillä niin kuin selkeäksi. Siis sillä, että mä en pysty mitenkään nähdä, että mä olisin erityisen väärä siitä asiasta. Tai sitten mä pystyn näkemään, että se voi, sitä vastaan voi argumentoida, mutta se on mulla jotenkin sellainen yleensä aika vahvaksi muodostunut asia. Jos mä en ole varma, niin mun mielestä mä yleensä aika monesti striimeissä sanon sen, että mä en ole ihan varma, että onko tämä näin, mutta tää on näin tyylisesti. Ää, niissä asioissa, missä mä en sano sitä, niin sekin on tietenkin mahdollista tai se on hyvinkin mahdollista, mä oon vääräs, mutta ne on ainakin semmoisia, että mä oon aika isolla varmuudella koen, että ne pitää paikkaansa. Että tota, mutta mu myös siihen liittyy siis ylipäätänsä niinku totuuteen kokonaisuudessaan, että eihän, en mä koskaan usko, että mulla on joku 100% sataprosenttinen tieto, osa, että mulla on aina joku, että, että, tämä todennäköisesti on näin. Niin silloin, jos joku on todennäköisesti näin mun mielessä, kaiken tavoin, mitä mä oon sen, niin mä puhun siitä silleen varmuudella. Öö, sen takia mä yleensä nojaan enemmän rationaalisiin asioihin. Öö, sellaisia asioita, jotka on järjellä pääteltävissä, koska niissä ei tarvi nojata siihen tota, empiirisään puoleen siihen, mitä on ulkomaailmassa, tutkimuksia, tuloksia tai mitä tahansa tällaista, niin mä yleensä tykkään eniten nojaa niihin. Että jos mä näen jonkun argumentin, joka on huono, ja mä sanon, että se on huono, koska nämä ja nämä pohdinnat, mitä siinä on, niin mä pystyn olemaan aika itse varma siitä, että mä oon oikeassa, koska siis se vaan pitää paikkaansa, jos mun järkeily pitää paikkaansa. Mutta jos mun järkeily ei pidä paikkaansa, niin se on toki mahdollista. Mutta mä siis... Uh mä kyllä tiedän, mitkä puolet muissa ärsyttää, mutta ne on myös sellaisia puolia, että mä oon vaan oma itseni, jota mä en aio ikinä korjata niitä. Ää, esimerkiksi se, että mä en hirveän paljon oikeasti ota itteeni, jos joku solvaa mua, niin se ärsyttää jotain ihmisiä, ne solvaa enemmän. <laughs> niin en mä ainakaan sitä ikinä muuttaa. Ää, tai sitten se, että mä, että jos joku solvaa mua ja mä vastaan siihen takaisin, niin en mä sitkään aio millään tavalla muuttaa sitä, että mä niinku solvaan takaisin ihmisiä. Siis niin kuin, että, että, että tietyllä tavalla jos joku on vittumainen mun, mun suuntaan, niin mä oon vittumainen hänen suuntaan, niin mä oon ikinä sitä muuttaa pois. En mä... Niin, niin, siis niin, niin. Tää menee myös tämmöisen kännin Se oikeasti välillä saatan äänestää, kun porukka yrittää tulkita tunteita mulla viestejä vielä edustavampaan tyypit, jotka yrittää viestittää tekstipohj tekstipohjalta tunteita. Ja jos on yleensä, että jos mulla ikinä tulee sellainen tilanne, että mitä jotenkin tunteelliselta puhua jonkun ihmisen kanssa, niin silloin yleensä pyrkii vähintään soittamaan. Mitä 52 B? Oho, jumalauta tai näitä jonne, jotka toinen sana vittu ja sanonko rumasti, ei jumalauta mitään aivo itse on timpuri ja helvetti mitä oppia töissä ei vaan ole. Ai että, mitä, mi ja meillä on päättynyt 52-vuotias timpori tänne chattiin. Mutta ei siinä mitään. Hyviä töitä. Itse Itseäni nyt ei kyllä haittaa, että jos joku toinen sanoo vittu, mutta tota... Kyllähän se inflaatiota kokee se sana silloin, että, että se on... Si siinä ei enää Se ei ole semmoinen vahva Pistessä se vahva lauseen lopettaja enää, kun se tulee niin monta kertaa. Et jos sanoo harvoin kirosana, mutta jossain vaiheessa sanoo, että no onhan se nyt saatana, niin kyllä se saatana tuntuu paljon vahvemmalta silloin. Nyt tuli mieleen, että kun rupesi miettimään, että joistain Ronipakien kaltaista tapauksista on lähes mahdoton saada irti, millainen se persoon oikeasti on sen kameran takana sen vertaisella seurannä on tullut sellainen fiilis, että olet saanut enemmän itsevarmuutta ainakin tunnut aidommalta nykyään, mitä vuosien takaisin videoissa. Siksi aina miettiä, että mitä ihmisessä on sitä ihmisten niin paljon rooli. Ää, joo, siis se pitää paikkansa. Siis, ää, toki, jos toki jos puhutaan siis tota... No ei, kyllä se varmaan pitää päteä kanavan videoihin, mutta siis ainakin muun TV-videoihin. Siis siinä mielessä, että kun mä oon kuitenkin juontajan roolissa. Et, tota, no okei, mä voin ottaa sen nytkin päällä. Tervetuloa tänne striimiin ja siis äh, tänään mulla on tässä vielä jämiä jäljellä tästä viinistä ja mä maistan ihan vaan teitä varten tätä Shiraz äh, 55 viiniä, ja katsotaan, miltä se maistuu. Ja silloin tietenkin, kun on juontaja ääni, niin pitää puhua tietenkin ihan todella energisesti ja oikeasti ottaa huomioon se kamera, mutta olla myös elävähtäväinen. Mitä helvettiä, se ei ole sana, mutta elehtiä kunnolla. Ja tietenkin meidän pitää muistaa siinä, että aina kun me otetaan viinipullo ja viinilasi, niin se pitää kääntää oikea oppisesti. Ei kääntää, vaan kaataa. Niin siis tuolla tavalla siis se juontajuus niin sanotusti tulee siihen ja siinä on siis se, että versus, että tota, jos mä tekisin juono silleen, että mä olisin silleen, että okei tässä mä, ää, mä, mä kaadan nyt viiniä tähän ja tota, nyt tässä mulla siis on viiniä, että tota. Joo, ihan siis semmoinen kevyt, edelmäinen viini ja tälleen. Niin... Siinä, siinä, jos, jos on semmoinen lyhyt video, niin se ei ole tarpeeksi energikästä. Ää... Tällä striimissä, kun on pitkäaikainen striimi ja muuta, niin ihmiset mun mielestä yleensä enemmän ää, arvostaa sitä, että tota, siinä on semmoista aitoutta kuin sitten, että se on semmoista, hei, tervetuloa striimiin. Sun TikTokit on ihan paskaa. Samaa mieltä. Mutta uh, muita kommentteja.